Terve, mun nimi on Antero Hynynen. Olen Suomen kokenein thainyrkkeilijä. Mä tuun pitää Joensuuhun leirin lokakuun lopulla. 4 upeata, mukavaa, iloista, hymyssä suin vedettyä treeniä. Pidä huolet, että sä oot mukana. 10 paikkaa enää jäljellä, nopeet syö hitaat. Bonuksena mun hyvä ystävä ja valmentaja Pai on tulossa leirille myös mukaan. Yksi parhaimpia thainyrkkeilyvalmentajia, mitä on ikinä tavannut. Älä missaa sitä.